Morjesta kaikille! Mä oon just muokkailemassa seuraavaa videoa ja huomasin videon muokkauksen aikana, että ton toisen videon katselukerrat on ampunut ihan niinku pilviin siitä, mitä mä itse alkuperäisesti olettanut. Rehellisesti mulla oli odotukset tolle videolle, että jos se nyt 500 ihmistä käy katsomassa, niin mä oon siitä ihan tyytyväinen. Nyt mä kävin just YouTubesta pyörähtää, niin siellä on 20 700 katselukertaa mun ensimmäiselle YouTube-videolle. Samalla kun katselin videon statistiikkaa, niin huomasin, että 0,2% videon katselijoista oli ollut kuitenkin naisia. Et teille kaikille sinkkumiehille niin ei muuta kuin M3 alle. Joka tapauksessa iso kiitos jokaiselle teistä, joka video on käynyt katsomassa, joka sitä on kommentoinut, jakanut tai jollain muulla tavalla auttanut sitä saavuttaa ton näkyvyyden, mikä sillä on tällä hetkellä. Mä en olisi henkilökohtaisesti ikinä uskonut siihen. Kiitos myös Dust Movers Teemu, joka alusta lähtien on potkinut perseille mua tämän homman kanssa, jotta tää on saatu ylipäätään edes käyntiin tää YouTube-touhu. Totta kai nyt, kun huomasin, että tää touhu teitä kiinnostaa, mä tein pikkusen isompia linjavetoja esimerkiksi kamerakaluston kanssa. Mulla on nyt seuraavat varmaan ehkä 2 jaksoa tän jälkeen vielä tulee olemaan puhelimella kuvattuja, mutta sen jälkeen saadaan sitten ihan oikeeta 4K videokameran kuvaa. Tässä vaiheessa jo joka ikinen teistä, jotka olette videon kattonut, jos tää jollain tavalla teitä edes kiinnostaa, pistäkää se kanava tilaukseen. Subscribeatkaa siihen. Se on semmonen asia, mikä tonne YouTubeen varsinkin vaikuttaa hirveästi, että me saadaan algoritmit kohilleen ja vielä useampi ihminen näkee tätä videosarjaa. Käykää klikkaamassa saman tien. Arvostan isosti. Kiitos. Nyt videon pariin. Olkaa hyvä. Yhtenä aiheena tämän päivän jaksossa niin irrotellaan takakontilippa tuosta M3. Se on menossa uudelle omistajalle. Kontilipan irrottaminen ei ole mulle semmoinen asia, mitä mä oon aikaisemmin tehnyt. Niin katsotaan, miten se luonnistuu. Lisäksi autoon tuli eteen jarrupäivitystä. Pienen välikäden kautta niin ne löysi ensin sitten tähän mun autoon. Yksi iso asia, jonka huomasin edellisen videon muokkauksen aikana, on se, että kaveri täällä päässäni ei osaa puhua. Käytin valtavasti täytesanoja, ehkä se jännitys ja muu, mikä siinä oli, niin paistoi pikkusen läpi. Eikä välttämättä ihan niinkään pikkusen. Aion kiinnittää siihen nyt huomiota ja yritetään välttää niitä täytesanoja mahdollisimman paljon. On teille mukavampi katsoa videoa ja mun on huomattavasti helpompi muokata niitä videoita. Hyvä. Kurkataan miten takakontilippa lähtee auton päältä pois. Niin kuin sanoin tuossa äsken, niin mulle täysin uusi homma. En ole aikaisemmin lippoja irrotellut näistä. En ole yllättynyt, vaikka lipan alta löytyy joku yllätys tämän auton kanssa, niin oikeastaan mikään ei pääse mua yllättämään. Mä oon varautunut siihen huonoimpaan ja siihen yllättävimpään aina kaikkien hommien kanssa, mitä tulee tehtyä. Takakontilippahan tämmöisessä M3 on ihan kaksipuolisella teipillä kiinni. Se pitäisi lähteä hyvinkin helposti, mitä mä oon kavereiden kanssa jutellut, niin puhtaasti siimon kanssa leikkaamalla se tuosta maalipinnasta irti. Ihan läpihuutojuttu toi ei kuitenkaan ollut. Huomasin, että vaikka 18 kilon siiman, niin 3 kertaan pyöritteli sormesta sormeen, niin silti muutaman kerran sai napsastua sen poikki. Nyt pitäisi olla kuitenkin käyty lippo päästä päähän. Katsotaan nouseeko pois paikalta. Noniin, sieltähän se nousi. Ainakin nopeasti katsottuna, niin
ihan hirveästi ei mitään ihmeellisempää täällä oo. Pesua ja toffeilaikkaa toi tosi vaatii. Saadaan tosta maalijäämät pois ja tää kontti itse asiassa näyttää yllättävän hyvältä M3 ilman tota lippaa. Mä tykkään miten matalemman näköinen se on, vaikka siinä ei juurikaan ole korkeutta tässä vakiolipassa, mutta se muuttuu ihan todella radikaalisti toi perä tässä autossa. Tän näköiset satulat on tosiaan kyseessä. Eli G-sarjalaisen Bemarin M-Sportti satulat, jarrutuntuma, mikä tällä 2+2 eli nelimäntäisellä satulalla tulee olla ihan merkittävästi parempi kuin se yhden männän kelluva, mikä näissä M3 on. Satuloita ei ollut tarkoitus vielä vaihtaa autoon. Mulla kuitenkin kävi sillä lailla, että kaveri tarvitsi satuloita, silloin oli mennyt ilmausnipat rikki. Äkkiä ilmoitin sille, että mä voin omasta autosta ne irrottaa. Ja tän näköiset, nämä on täältä sisältä. Jarrupalapintahan näissä on todella paljon isompi kuin vakiojarruissa. Prosentuaalisesti niin puhutaan varmaan jostain 30-40%. Eli se minkä koko tämä pala on verrattuna siihen alkuperäiseen pieneen, niin ero on huikea kyllä näissä. Uusien jarrusatuloiden kaveriksi löytyy luonnollisesti myös teräspunnosletkut. Näitä letkuja en lähde vielä vaihtelemaan. Mulla on pikkuinen pelko, että mä murran sieltä sen kovan jarrulinjan. Jos mä näitä lähden nyt vääntämään, niin jätetään se pikkusen myöhempään ajankohtaa. Mutta nämä kyseiset niin on autoon kuitenkin tulossa. Myyntihetkellä Teemu vakuutteli kovin, että satulat on plug and pray mallia. Menee samoilla pulteilla kiinni, millä vanhat on tullut sieltä pois. Ei tarvitse kuin yhdet ainoastaan prikat laittaa tonne väliin, jotta me saadaan jarrulevylle keskelle tuota satulaa. Täytyy kuitenkin muistaa, että savolaiselta kun ostaa auton osia, niin jonkunnäköinen itsesuojeluvaisto pitää olla kuitenkin läsnä. Jarrulevyjä en uskaltanut ostaa. Savosta kun ostaa jarrulevyt, ne voi olla äkkiä aikakierrot. Nyt laitetaan kuskin puolelle satula paikalleen. Vanha satula sieltä on otettu aikaisemmin jo pois, joten kiinni laittaminen on puolet helpompaa. Noin. Pillari on pois edestä. Nyt kun käännetään pyörää tänne päin, täällä näkee paikka, mihin satula on tulossa kiinni. Pienen muokkauksen joutuu tekemään tänne vielä. Eli täällä näkee hyvin, miten tuo jarrukilpi pikkusen täältä kanittaa. Niin sieltä joutuu pienen pala ottamaan pois, niin saa ton satulan paikalle, niin se ei tuolta raavi. Jarrukilpi lähtee 30 millisellä irti. Ihan perus räikkää, räikkälenkki toimii. Totta kai jos haluaa, niin jarrulevyn pystyy ottaa sieltä irti. Itse en sitä jaksa kautta halua ottaa, koska se ei ole tarpeen, se tulee nätisti sieltä ilmankin. Ruuvataan pelkästään se jarrukilpi sieltä pois. Jarrukilpi on irti. Otetaan tosiaan täältä alhaalta niin pieni pala pois, jotta saadaan satula paikalleen. Näille osille ei mitään ihmeempää pesua tässä vaiheessa tehdä. Sen aikaa myöhemmin. Tärkeää on se, että auto saadaan nyt tallista pois, saadaan siirrettyä, päästään kokeilemaan sitä putkistoa ja kaikkea muuta, mitä pitää vielä tämän syksyn aikana tehdä, ennen kuin tulee lumet maahan. Sitten jarrukilpeä pikkusen muokattu täältä päästä, niin riittävästi tavaraa pois. Ei muuta kuin heitetään kilpi takaisin paikalle.
Jarrukilpi on paikallaan. Ei muuta kuin enää hakea satulaa. Pyöritetään se tuohon letkuun kiinni. Jottei kolhita vastamaalattua satulaa, niin pistetään pikkusen suojaa. Ja katsotaan sen jälkeen, kuinka se lähtee pyörähtää tonne kierteille. Vai lähteekö ollenkaan. Nyt olisi satulassa letku kiinni ja ei muuta kuin pari pulttia paikalleen, niin tää projekti alkaa olla siinä. Seuraavaksi jääkin yksi mun lempivaiheista ihan saa missä hommassa, niin laitetaan oikeasti kaikki aina momenttiin, mitä ikinä tehdäänkään. Napsautellaan kiinni, momentti näille on 110 newtonia. Pikkusen rautin tallin oveen, saadaan luonnonvaloa tänne. Sävynhän tää on tosi nätti, tämmönen kirkkaan myrkyvihreä. Mun mielestä tää on aika lähellä sitä sävyä, mitä esimerkiksi näkee noissa hybridiporsseissa. Se acid green satula. Tämähän on Foliatekin maali, mikä tässä on tässä päällä. Ja värisävynä tässä niin on se toxic green. Mutta tää on todella lähellä sitä Porschen väriä kyllä. Tämän näköiset niistähän nyt sitten tuli. Satula paistaa aika nätisti tuolta välistä. Värin puolesta niin on erilainen mikä Teemulla, eli Teemullahan oli musta vanne, sama satula siellä sisällä tuohon hopeeseen, niin aika hyvä kontrasti mikä tässäkin on. Etujarrut olisi siltä osin ilmattu. Mä yritin ensimmäisenä tuolla Heimo-huiman alipainevimpaimella saada ilmakuplat pois järjestelmästä, mutta en vaan jostain syystä onnistunut. Liekö sitten kompurassa oli vähän tehoa tai käyttäjässä vika, en tiedä. Vanhalla perinteisellä pedaali, nippa menetelmällä niin saatiin järjestelmä ilmattua hyvin. Päivä on vaihtunut uuteen. Mä oon käynyt autoa kokeilemassa jarrupäivityksen jälkeen. Kyllähän se jarrutuntuma on ihan merkittävästi parempi kuin se mitä se aikaisemmin oli. Mulla on harkinnassa, että mä ostelen tonne pikkusen kisasemmat jarrupalat vielä eteen. Katsotaan miten se sen jälkeen muuttuu se tuntuma entistä paremmaksi. Mutta ainakin mitä tommonen normaali katuajo, niin kyllä se tuntuu selvästi niin kuin varmemmalta se jarrupolkimen painaminen, mitä aikaisemmin se on ollut. Varmasti myös jarrunesteiden vaihto tonne etusatuloille teki jonkunnäköisen muutoksen sinne. Missään nimessä huonossa kunnossa ne ei ne nesteet siellä ollut, mutta tuoreet nesteet on aina tuoreet nesteet. Nyt on sitten luvassa enää tallin siivoaminen. Se on aina nämä varjopuolet, kun näitä hommia tekee, mutta joka kerran jälkeen mä tykkään aina itse siivoa kaikki. Sillä että seuraavalla kerralla niin kaikki kamppeet on kunnossa ja mukava käyttää, kun on sitten putsattu ja puhtaana. Kiitos teille kaikille katsojille. Nähdään seuraavassa. Moro!